Mun nimi on Ninja Korpelin ja tämä on Ilomme podcast. Ja tänään meillä on vieraana Rosa Ikäheimonen ja hän on 33-vuotias agility-harrastaja Vantaalta. Ja hän valmentaa agility-ohjaajaa saavuttamaan paremman kunnon agility-radoilla, toimii hierojana ja opiskelee fysioterapeutiksi. Ja Rosalla on kotona 2 border collieta ja hän on harrastanut agilityä 13 vuotta. Ja Rosan vapaa-aika menee 2 lapsen, koiran, treenien ja ihan tavallisen perhe-elämän pyörteissä. Ja ensi kuussa Rosa valmistuu sitten urheilukoirien fysiikkavalmentajaksi. Eli tervetuloa, Rosa. Kiitos. Haluaisitko sä kertoa vähän sun koirista? Joo, eli tosiaan mulla on kotona, niin kuin tuossa äsken mainitsitkin, niin 2 border collieta, Juti ja Mörkö. Ja Juti on 9-vuotias papparainen, vaikka se on kyllä ihan tosi virkeä, että en mä sitä silleen papparaiseksi vois silleen kuvailla, mutta ei harrasta esimerkiksi mitään lajia. Ja sitten Mörkö on vähän nuorempi poika, mutta täyttää kyllä itse asiassa jo 5 tuossa ensi keväänä, että 4,5 vuotta. No ei se nyt ihan 4,5 vuotta, mutta reilu 4-vuotias on sitten tämä nuorempi border collie Mörkö. Joo. Miten sä päädyit border collieisiin? Onko sulla ollut muurotusia koiria aiemmin? Joo, no ihan silleen meidän perheessä on ollut lapsesta asti aina koiria, että on ollut vinttikoiria ja sitten on ollut mäyräkoiria ja sitten on ollut saksanpaimenkoiria. Sitten kun mä muutin nuorena pois kotoa, mä päätin, että mä en ikinä ota koiria, että mä oon niin täynnä näitä koiria. Ja sitten ei mennyt kuin muutama vuosi, niin sitten mä hankin sen ensimmäisen oman koiran parikymppisenä tai vähän alle. Ja se oli Jack Russellin terrieri, ja sitten mulla oli niinku tosiaan se Russelli terrieri siinä niinku ennen näitä portsuja, ja sitten alettiin just harrastaa tämän Russellin kanssa agility, ja hän oli vähän semmoinen, ei oikein niinku motivoitunut hirveästi, tai oli niinku vaikea motivoitua siitä lajista, mutta toki sehän nyt on tosi monisäikeinen juttu ja paljon sitten työstettiin sitä ja yhteistyötä ja muuta, mutta sitten kun mä olin semmoinen parikymppinen ja sitten ajattelin, että joku semmoinen vauhdikas koira tähän agilityin, niin sitten mä vaan jotenkin ajattelin, että no ehkä tommoinen border collie voisi olla ihan kiva ja on ollut kyllä tosi kiva, että en kyllä kadu tätä rodun vaihtoa, vaikka on Russellitkin tosi ihania. Kyllä. No voisitko kuvitella vielä, että ottaisit Russellin uudelleen vai tuntuuko, että olet enemmän paimenkoira-ihminen nyt? No kyllä mä oon enemmän ehdottomasti niin kuin miellän kyllä itseni paimenkoira-ihmiseksi, mutta aina kun mä näen russeleita tuolla kavereilla tai muussa yhteyksissä, niin kyllähän ne on tosi ihania. Muutkin pikkuterrierit, nehän on ihan tosi ihania ja söpöjä ja säpäköitä. Jep. No agility tässä on jo mainittukin ja tänään me puhutaan agilitystä ja erityisesti agility-ohjaajien fysiikkaharjoittelusta. Ja kuten varmaan monet tietää, niin agility on fyysisesti vaativa laji ja ohjaajien kannattaisi myös treenata omaa kuntoa. No mitä mieltä sä oot tämmöisen fysiikkatreenin merkityksestä agility-urheilijalle? No se on varmaan silleen sanomattakin selvää, kun itse on fysiikkavalmentaja, niin ehdottomasti niin kuin ajattelen, että se fysiikkaharjoittelun tai hyvän kunnon tai suorituskyvyn kehittäminen niin on tärkeää agility-ohjaajalle, eikä se ainakaan heikennä sitä suoriutumista tai sitä suoritusta, vaan itse asiassa päinvastoin. Ja vaikka mä itse olen silleen henkilökohtaisesti tosi innostunut fysiikkaharjoittelusta ja treenaamisesta, niin mä kuitenkaan en tietyllä tavalla silleen haluaisi, että se fysiikkaharjoittelu mielletään semmoiseksi tosi urheiluksi ja semmoiseksi tosi niin kuin vakavamieliseksi tekemiseksi, koska kuitenkin niin kuin se semmoinen pohja-ajatus ja semmoinen missio itselläkin kuitenkin on semmoinen liikunnan terveydellinenkin näkökulma ja semmoinen aspekti, että kuitenkin ihmisen toimintakyky kaikilla sen tasoilla
niin liikunta edistää sitä, ja sitten liikunta edistää hyvinvointia, ja se edistää semmoista niin kuin yleistä hyvää kaikilla tasoilla, niin silleen jotenkin, miten mä nyt sanoisin sen, että merkitys fysiikkaharjoittelulla on tosi tärkeä, ja semmoinen niin kuin suorituskyvyn lisääminen on kyllä niin kuin paikallaan, mutta että mun mielestä silleen tietyllä tavalla liikunta kuuluu kaikille, ja niin liikuntaa voi myös harrastaa, vaikka sitä ei mieltäisi jotenkin semmoiseksi tosi suorituskeskeiseksi. Se oli hyvin sanottu. No mitkä ominaisuudet on tärkeimpiä sitten agility-ohjaajalle fyysisesti? No fyysisesti mä ajattelen, ja erityisesti niin kuin tommosen kilpailusuorituksen näkökulmasta, niin voima- ja nopeusominaisuudet. Että se suoritus on kuitenkin tosi lyhyt, ja se vaatii hyvin lyhyen aikaa tosi paljon meiltä semmoista nopeata voimantuottoa ja ylipäätään semmoista hermoston kykyä reagoida nopeasti ja ennen kaikkea tarkoituksenmukaisesti, koska siellähän tapahtuu tosi paljon hyvin lyhyessä ajassa. Eli nostaisin ehdottomasti tämän niin kuin voiman ja nopeuden, mutta kyllähän meidän lajissa myös on semmoinen just hyvin vahva tämmöinen havaintomotorinen aspektikin, että sen agility-ohjaajan tai sen täytyy liikkua niin kuin suhteessa siihen ympäristöön ja suhteessa siihen koiraan, joten niin kuin on tosi niin kuin oleellista, että kykenee tietyllä tavalla niin kuin hahmottaa itseään suhteessa siihen tilaan ja ympäristöön. Ja sitten semmoisella monipuolisella harjoittelulla ehdottomasti pystytään niin kuin tätäkin ominaisuutta parantaa. Ja ihan se agility-harjoittelukin tätä, tai niin kuin sitä myös niin kuin kehittää. Ja sitten mä en niin kuin halua, tai mun mielestä sitä nopeus- ja voimaharjoittelua ei tarvitse mieltää hirveän semmoiseksi yksipuoliseksi, että semmoinen monipuolinen liikkuminen ylipäätään on tärkeää, jotta sitten tietyllä tavalla ne liikemallit tulee siellä aksaradalla sujuvasti ja me pystytään niin kuin tietyllä tavalla reagoimaan, eli vastaamaan siihen informaatioon, mikä me saadaan sieltä koirasta tai radasta tai kustakin hetkestä, niin että me pystytään sitten mahdollisimman nopeasti, sujuvasti ja tarkoituksenmukaisesti vastaamaan sit siihen sen oman niin kuin liikkeen ja liikkumisen ja ohjauksen kautta. Ja totta kai myös kestävyyskunto on tosi oleellista, että erityisesti jos on vaikka tosi heikko kestävyyskunto, niin voi alkaa jo ihan tuommoisessa treenitilanteessakin hapottamaan ja tulla semmoinen hirveä väsy, ettei oikein niin kuin meinaa jaksaa niin kuin tehdä sitä treenisuoritusta loppuun silleen samalla tavalla alusta loppuun, että ne voimat ja kunto alkaa hiipumaan sitä loppuun kohti, että totta kai myös se kestävyyskunto on tosi tärkeä sen voiman ja nopeuden osalta, eikä ainoastaan vaan sen niin kuin suorituskyvyn näkökulmasta, vaan kyllähän hyvä kestävyyskunto auttaa semmoiseen stressin sietokykyyn ja paineen sietokykyyn, että sä jaksat ne pitkät kisapäivät ja pystyt ylläpitämään tarkkaavaisuutta ja keskittymistä niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla, ja sitten ylipäätään semmoinen palautuminen, että sä palaudut harjoituksista ja sitten treenitilanteessakin niiden vetojen välissä paremmin, kun sulla on parempi kestävyyskunto. Jep. No, kun miettii, että agility on tässä tosi paljon kehittynyt lajina vuosien saatossa, niin suhtaudutaanko agility-ohjaajiin nykyään sitten enemmän urheilijoina kuin mitä ennen? No mun mielestä on siis tosi hienoa, että agility on saanut urheilustatuksen ja kyllähän siihen vahvasti semmoinen fyysinen aspekti sen ohjaajan ja ennen kaikkea sen koiran osalta niin kuin liittyy. Ja ehkä urheilusanaan liittyy vahvasti semmoinen tietyllä tavalla semmoinen niin kuin kilpailullisuus. Ja sitten mä ajattelen, että meidän lajiinkin liittyy aika vahvasti semmoinen kilpailullisuus, vaikka kaikkihan ei välttämättä kilpaile, mutta kuitenkin se itse suoritus pyritään kuitenkin siihen virheettömään suoritukseen ja myös siihen niin kuin nopeaan suoritukseen, niin tietyllä tavalla niin kuin se kilpailullisuus ja sitten se fyysinen aspektihan liittyy kyllä tosi vahvasti ja on isona elementtinä
kyllä agilitissa. Ja mä oon valmentanut 7 vuotta agility-ohjaajien fysiikkaa ja vuonna 2015 vai 2016, kun olin vaikka ensimmäistä kertaa jossain leirikokonaisuudessa valmentamassa, niin kyllähän se suhtautuminen oli hyvin erilaista kuin tänä päivänä. Että niin kyllä mun ainakin kokemus tuolta kentältä on se, että he, jotka siihen fysiikkaan jollain tavalla törmää tämän lajin parissa tai haluaa sitä kehittää, niin pitää sitä koko ajan tärkeämpänä ja tärkeämpänä kuin aikaisemmin. Ja sitten kyllähän myös rataprofiilit on kehittynyt tosi paljon, että silloin kun olen itse aloittanut 2010 sen Russellin kanssa agilitin, niin kyllähän rataprofiilit oli tosi erilaisia, että kyllähän se fyysisyys, semmoinen tietynlainen niin kuin nopeuden ja taidon niin kuin semmoinen dynamiikka on tosi paljon korostunut, erityisesti toki ehkä koirien näkökulmasta. Ja niin, että ehkä jos sä kysyt, että suhtaudutaanko, niin kyllä suuntaus on enemmän siihen suuntaan, ehdottomasti, kyllä. No millaisia fysiikkaharjoituksia agility-ohjaajan kannattaisi tehdä? Puhuit just siitä, että nopeutta ja voimaa tarvitaan, ja esimerkiksi sellaista, että suunnanmuutoksia pitää tehdä nopeasti, niin minkä tyyppisillä harjoituksilla sitten niitä voisi kehittää? No siis suunnanmuutosnopeuteenhan vaikuttaa esimerkiksi se tekniikka, eli on tosi tärkeää pystyä niin kuin teknisesti tekemään suunnanmuutoksia, jyrkkiä ja loivia ja eri suuntiin. Sitten siihen vaikuttaa ihan suora juoksunopeus, eli se, että kuinka nopeasti me pystytään ylipäätään juoksemaan, ja toki se juoksunkin tekniikka vaikuttaa siihen suunnanmuutosnopeuteen, ja sitten just nämä jalkalihasten ominaisuudet, mistä jo puhuttiinkin tuon voiman ja nopeuden näkökulmasta, niin ne vaikuttaa siihen suunnanmuutosnopeuteen. Ja niin kuin tästä summatakseni, niin kannattaa ehdottomasti tehdä siis voimaharjoittelua, kannattaa tehdä suoria juoksuvetoja, suunnanmuutosharjoitteita, erilaisia ketteryysvetoja ja sitten tämmöistä niin kuin kimmoisuus- eli hyppy- ja loikkaharjoittelua. Niin näitä 3 asiaa, kun järkevästi ja niin kuin laadukkaasti ja suunnitelmallisesti harjoittelee, niin saa just sitä suunnanmuutosnopeutta ja semmoista räjähtävyyttä ja terävyyttä kyllä siihen liikkumiseen. Auttaako muut lajit sitten agilitissa kehittymisessä? Esimerkiksi juoksu, salibändi, sulkapallo ja sitten tietenkin ihan tämmöinen salitreeni. No siis voiko yhdistää muita lajeja sitten näihin harjoituksiin? Siis ehdottomasti, eli mun kokemus on se, että ihmiset, jotka tulevat agilityn pariin jostain muusta lajitaustasta, niin lähtökohtaisesti kyllä heidän fysiikka on tosi hyvällä ja riittävällä ja kovallakin tasolla. Ja just nämä sun esimerkit, mitä sä tässä olit maininnut, niin no esimerkiksi vaikka juoksemaanhan oppii juoksemalla ja uimaan oppii uimalla, että jos ihminen niin kuin lähtökohtaisesti jo juoksee, niin sehän tukee ehdottomasti niin kuin meidän lajissa, koska siellä liikutaan pääasiassa juoksemalla. Ja sitten just nämä esimerkiksi palloilulajit, mitä otit tuossa esille, niin siinähän on tosi paljon samanlaisia aspekteja kuin agilitissa. Niin kuin, että liikutaan suhteessa välineeseen, vaikka en nyt halua silleen sanoa, että koira on joku väline, mutta ymmärrät varmaan, mitä tarkoitan. Ja sitten mainitsit just tuon salitreenin, niin sehän on just sitä perusvoimaharjoittelua, mitä jokaisen agility-ohjaajan ja jokaisen ihmisen kannattaa tehdä. Lihasvoimahan iän myötäkin heikkenee ja lihakset katoaa, niin se, miten sä pystyt sitä ylläpitämään, niin sehän on ehdottomasti just se salitreeni tai voimatreeni. Eihän sitä voimaa tarvitse aina salilla tehdä, jos ei salille halua mennä.
Ja sitten mä just ajattelen, että se liikunnan ilo on kuitenkin se kaikkein tärkein aspekti, että sen sijaan, ettei liikkuisi ollenkaan, niin on parempi, että liikkuu jotain tai tekee jotain lajia, mikä niin kuin itseään sytyttää. Niin se aivan varmasti tukee myös agilitissa liikkumista ja siellä niin kuin sitä sujuvaa tekemistä sen koiran kanssa. Kuinka paljon sun asiakkaat yleensä tekee tällaista fysiikkaharjoittelua ja paljonko sä suosittelisit, että tulisi nimenomaan tämmöistä vähän spesifimpää fysiikkatreeniä? No, pakko sanoa heti tähän alkuun, että mun asiakkaathan on todella erilaisia keskenään ja siellä on nuoria ja sitten on vähän varttuneempia ja lähtötaso voi olla tosi erilainen ja sitten myös ne semmoiset yksilölliset resurssit on tosi erilaiset, niin sen takia on tosi niin kuin vaikea sanoa spesifisti mun asiakkaista, koska niin se on tosi yksilöllistä sitten, että miten ja kuinka paljon kukin tekee. Mutta kyllähän ne treenimäärät on jotain 1-4-5 kertaa viikossa, jotain siltä väliltä. Mutta sitten mä niin kuin ajattelen, että se agility on kuitenkin suurimmalle osalle harrastus, eli siellä on elämässä muutakin, eli voi olla työtä 40 tuntia viikossa ja sitten on ne koiran treenit ja koiran oheisharjoittelut, koiran lenkitykset, voi olla jotain muita velvoitteita, yhdistysvelvoitteita, talkoovelvoitteita ja voi olla just vaikka niitä pieniä lapsia tai vähän isompia lapsia tai koiria ylipäätään paljon kotona. Niin se palautuminen ja semmoinen tietyllä tavalla semmoinen kokonaiskuormituksen hallinta on se kulmakivi sille kehittymiselle. Eli jos mä sanoisin, että niin kuinka monta kertaa juuri sinun kannattaa treenata, niin siihenhän tosi paljon vaikuttaa se, että miten sä palaudut siitä, koska se on kuitenkin se tärkein osa-alue sitä kehittymistä. Ei se, että kuinka paljon sä treenaat tai kuinka kovaa sä treenaat, vaan itse asiassa se, että sä treenaat säännöllisesti, eli sitä treeniä tulisi joka viikko. Onko se nyt sitten vaikka 2 kertaa? Mutta jos sä et treenaa ollenkaan, niin 1 kerta on ihan hitsin hyvä. Ja sitten se, että sen säännöllisyyden lisäksi olisi se nousujohteisuus, eli jonkunlainen fokus, että mitä ollaan tekemässä, jotta sitten se haluttu ominaisuus kehittyy. Niin kyllä mä sanoisin, että semmoisella 2-3 treenikerralla viikossa, kun se muu homma siellä ympärillä on hyvässä balanssissa, niin tulee saamaan ihan tosi hyviä tuloksia. Ja sitten just jos ei liiku ollenkaan, koska mullakin on paljon asiakkaita, joille liikunta ei todellakaan kuulu osaksi sitä omaa arkea, niin jos aletaan ihan semmoista arkiliikuntaa lisäämään ja vaikka kerran viikossa vähän silleen spesifimmin treenataan, niin tuloksia tulee. Mua kiinnostaa vielä se, että näet sä sun työssä paljon, että agility-urheilijoilla olisi jotain tiettyjä vammoja, joita joudut sitten ottaa huomioon, kun teet fysiikkatreeniharjoittelua asiakkaiden kanssa? No mähän opiskelen fysioterapeutiksi ja yksi syy, miksi mä opiskelen fysioterapeutiksi, niin on se, että omassa työssä itse asiassa olen huomannut, että ihmisillä on tosi paljon erilaisia vanhoja vammoja, jotka nousee pintaan, kun aletaan treenaamaan, tai sitten se treeni itsessään on aiheuttanut jonkunlaisia kipuja tai vammoja, tai sitten, että siellä niin kuin agilitissa tulee joku tommoinen trauma, eli joku esimerkiksi nilkan nyrjähdys tai joku takareiden revähdys esimerkiksi, tai pohkeen revähdys, ne on ehkä semmoisia aika, niin kuin, voisiko nyt sanoa, yleisiä. Ja mä ohjaan aina, teen tosi tiiviisti yhteistyötä sit fyssareiden kanssa ja ohjaan toki asiakkaat sit aina sinne, mutta että siinä omassa valmennuksessa mä aina pyrin parhaalla mahdollisella tavalla sääntämään sen treenin intensiteetin ja sen treenin määrän sellaiseksi, että se harjoittelu itsessään ei aiheuta sellaista ylikuormittumista, koska ylikuormittuminen yleensä sit näkyy erilaisina ylirasitustiloina tai kipuina. Eli liikuntahan on erinomainen terveellinen asia, jota tehdä, mutta jos sitä tekee liikaa,
tai jos sitä tekee liian vähän, niin silloin niitä haittoja tulee. Eli just se niin kuin liikunnan määrä suhteessa siihen omaan kehoon ja sen niin kuin suorituskyvyn tasoon ja sitten siihen palautumiseen, niin se on niin kuin tosi oleellista ottaa niin kuin huomioon. Ja useinhan just niin kuin, no tietenkään kun mä en voi hirveästi näistä vammamekanismeista ja niiden kuntoutuksesta osaa ottaa kantaa, koska en sitä tee, että ne on sitten näitä fyssareiden heiniä, mutta se mikä on niin kuin tosi paljon läsnä siinä mun omassa valmennuksessa, niin on just se yksilöllisesti se treenin määrän, eli sen liikunnan annoksen niin kuin säätäminen ja löytäminen, jotta me ei aiheuteta niitä haittoja, vaan me saataisiin siitä ne hyödyt. Tuleeko minkälaisia haasteita sitten vastaan tässä ohjaajien fysiikkatreenissä? Mainitsitkin jo vähän sen, että pitää tasapainottaa sitä palautumista ja sitten sitä, että se sopii muuten sinne henkilön elämään, mutta tuleeko mieleen jotain muita haasteita? No, mähän olen hirveän semmoinen optimistinen ja ratkaisukeskeinen ihminen, että mä en kyllä itse osaa niin kuin nähdä mitään asioita tietyllä tavalla niin kuin haasteena, eikä nouse niin kuin näiden lisäksi mitään spesifiä niin kuin haastetta, että on erilaisia tilanteita ja sitten niihin yritetään löytää paras mahdollinen ratkaisu ja pyrin siinä auttamaan aina silleen siihen asti, kun oma osaaminen riittää tai sitten ohjataan eteenpäin. No onkin puhuttu jo vähän sun valmennustoiminnasta tai tietenkin se liittyy tosi vahvasti tähän aiheeseen, mutta haluaisit sä kertoa vähän sun valmennustoiminnasta ja minkä tyyppisiä tuloksia olette saavuttanut asiakkaiden kanssa? No, mulla on oikeastaan valmennustoiminnasta sen verran, että mähän vedän täällä Vantaalla siis fysiikkaryhmiä, eli ne on tämmöisiä ryhmätreenejä. Ja sitten mulla on yksilövalmennettavia, eli käydään niin kuin yhdessä valmennettavan kanssa treenaamassa. Ja sitten suurempi osa kuitenkin omasta valmennustoiminnasta tapahtuu etänä ja verkossa, eli mulla on sellainen, että miksi mä oon siihen päätynyt, niin että mä oon halunnut pois semmoisesta mekaanisesta tekemisestä, eli aikaisemmin mulla oli semmoinen verkkopalvelu, missä mä olin tehnyt valmiita treeniohjelmia ja sitten agility-ohjaajat pystyi ne sieltä itselleen ottamaan ja alkaa tekemään niitä, mutta sitten kun jotenkin just se semmoinen, ne tulokset oli aika laihoja, koska jos ne ei sopinut just sille henkilölle tai ne liikkeet ei sopinut tai ne määrät oli huonoja tai ei ollut yhtään pohtinut, että mikä sopii mun arkeen ja näin, niin mä pidän sitä hyvin semmoisena mekaanisena tekemisenä, että me ollaan vain ikään kuin silleen, että otetaan ohjelma ja aletaan tekemään, ja siitä mä oon halunnut päästä pois. Ja nykyään mä haluan ja pyrin tekemään kaikki valmennukset valmennusmentaliteetilla, eli että mä oikeasti tunnen ne ihmiset, ja me oikeasti ollaan yhteydessä jollain keinolla ja tavalla. Ja se auttaa mun mielestä parhaalla mahdollisella tavalla sitoutumaan siihen harjoitteluun, reflektoimaan sitä omaa tekemistä ja sitten myös kehittymään siinä. Ja se, miten mä teen sitä nykypäivänä, niin mulla on tämmöinen yksilövalmennus, missä on verkkovalmennusohjelma mukana, missä tehdään just tosi paljon näitä muitakin juttuja kuin fysiikkajuttuja, eli pohditaan just niitä omia resursseja, ajanhallintaa ja niin edespäin. Ja sitten mulla on myös semmoinen jäsenyyspalvelu, missä sä saat sen mekaanisen treeniohjelman, mutta sitten siellä on kuitenkin 2 kertaa kuukaudessa esimerkiksi tapaamiset tälleen etänä, jossa sitten pääsee kysymään ja sparrailemaan mun kanssa sit niitä omia treenijuttuja. Eli haluan olla kontaktissa kaikkiin valmennettaviin, niin se on se, mitä mä haluan tehdä ja koen, että on myös parhaimmillani tietyllä tavalla just siinä valmentajana. Ja mulla on hyvin kahdenlaisia asiakkaita, eli on hyvin iso osa on henkilöitä, jotka eivät ole liikkuneet ja haluavat alkaa liikkumaan. Ja agility on ollut se kipinä, että ne on löytänyt sen, mennyt sen koiran kanssa ne aksatreeneihin ja syttynyt siihen lajiin ja sitten ne tajuukin, että hitsi, että nyt vähän kunto loppuu ja tämä vähän häiritsee tätä suoriutumista, että nyt tarvii tälle omalle kunnolle tehdä jotain. Ja sitten päätyvät minun tai johonkin muuhun valmennukseen tai johonkin treenimuotoon.
Ja sitten siellä voi olla myös semmoisia motivaatiohaasteita, että tosi vaikea motivoitua liikkumiseen tai pitää sitä liikuntaa säännöllisenä tai edes nauttia siitä liikunnasta. Eli mulla on ihan niin kuin, siis hyvin suuri osa henkilöitä sellaisia, että lähdetään niin kuin rakentamaan sitä liikkuja-identiteettiä ja sitä liikuntaa sinne arkeen, mutta sitten siellä taustalla on koko ajan se agility, ja mä ymmärrän ne lajivaatimukset, ja mä ymmärrän, mitä se koiraharrastajan arki on. Jos sulla menee se 6-15 tuntia viikossa koiriin plus muu elämä, niin siellä ei ole silleen ihan hirveästi niin kuin aikaa vaikka sitten niille omille treeneille, kun otetaan se palautuminenkin huomioon. Mutta sitten mulla on myös hyvin tämmöisiä, miten mä nyt sanoisin sen, jo niin kuin edistyneitä harjoittelijoita, jotka haluaa sitten vielä, niin kuin ovat innostuneet siitä oman fysiikan kehittämisestä vielä silleen niin kuin, korkeammalla tasolla ja haluaa apua esimerkiksi semmoisen harjoittelun jaksottamiseen ja suunnitteluun ja niin kuin, sitten tehdään vähän niin kuin eri tavalla niitä juttuja. Mutta sitten saattaa olla myös ongelmana sitten semmoinen ylikuormittuminen ja alipalautuminen, eli että mennään sitten ihan toiseen ääripäähän ja treenataan tosi paljon. Ja sitten yritetään sieltä löytää sitten kans sitä niin kuin balanssia siihen tekemiseen. Mutta sitten ne niin kuin tulokset, mitä omat asiakkaat saavuttaa, niin kyllähän ne ehdottomasti se viesti on aina se, että liikkuminen agility-radalla paranee, siitä tulee helppoa, siitä tulee sujuvaa, oma kunto ei ole enää este sille, että saadaan hyviä tuloksia, mitä ne nyt sitten kenellekin on siellä agility-radoilla. Ja sitten semmoinen niin ylipäätään semmoinen niin pystyvyyden kokemus ja semmoinen itsevarmuus siitä, että kun se kunto kasvaa, niin tietääkin se, että vitsi, mä pystyn tähän. Että lähtökohtaisesti jo mennään sinne radalle ja tiedetään, että mä pystyn tehdä sen persjätön tohon tai mä ehdin juosta tonne. Että ruvetaan niin näkemäänkin ne mahdollisuudet, mihin pystyy, eikä vaan niitä, että niin kuin se ratasuunnitelma tehdään vaikka siltä pohjalta, että en osaa sitä, enkä pysty tähän, enkä ehdi tuonne, niin sehän on niin kuin lähtökohtaisesti silleen aika tämmöinen rajoittava näkökulma siihen omaan tekemiseen, niin sitten kun saa sen semmoisen niin kuin pystyvyyden kokemuksen ja semmoisen, että vitsi mä niin kuin pystyn tähän, niin ja sitten pystyykin, että aika paljonhan se on, mä uskon, että moni pystyisi paljon parempaakin, jos vaan luottaisi itseensä ja uskoisi itseensä. Niin kyllähän se on semmoinen niin kuin henkinen ja sitten semmoinen fyysinen niin kuin suorituskyvyn kasvu, mikä on se tulos aina. Ja niin kuin ihan puhtaasti nämä nopeus paranee ja juoksutekniikka paranee ja on tehokkaampaa liikkumista ja parempaa kuntoa. Ja mitä nyt tässä ollaan puhuttu jo sun kanssa aiemmin. Onko yleensä semmoisia aika pitkiä noi valmennussuhteet vai onko sitten väliä semmoisia lyhyempiäkin sparrailuja? No siis suurin osa on pitkiä valmennussuhteita. Et tosi moni niin kuin kulkee mukana kuitenkin vuosia, mutta se ei välttämättä ole semmoista intensiivistä koko ajan. Eli voi olla, että välillä otetaan vaikka 2 kuukauden tämmöinen intensiivinen etävalmennus, sitten jatketaan itsekseen niitä harjoituksia ja sitten palataan 2 kuukauden päästä asiaan, otetaan vaikka joku sparrausharjoitusohjelman päivitys ja sitten jatketaan taas itsekseen ja sitten voidaan tulla taas vähän intensiivisemmin mukaan. Eli kuitenkinhan se kehittyminen tapahtuu sen tekemisen kautta ja sitten välttämättä aina niin kuin minua ei tarvita siihen koko ajan mukaan. Mutta sitten on niitä hetkiä, jolloin tarvii niin kuin tosi paljon sitä niin kuin sparrausta ja tukea. Et esimerkiksi etävalmennuksessa ihmiset saattaa niin kuin lähettää kaikista treeneistä videot, sitten hiotaan tekniikoita tai säädetään treenien intensiteettejä, niin kuin, mitä nyt on kelläkin ikinä sit, niin kuin mielen päällä. Mutta lähtökohtaisesti kyllä suurin osa mun asiakkaista on tosi pitkäaikaisia, kyllä. Ja mun mielestä silleen se paras lopputuloskin tulee, kun silleen tuntee puolin ja toisin toisensa. Jep. No mua kiinnostaa vielä, kun sulla on varmasti tosi aktiivinen ja kiireinen oma elämä, niin miten sä oot saanut sinne omat treenit parhaiten sitten sovitettua? Tai onko jotain tämmöisiä arjen ajankäyttövinkkejä tullut käytettyä?
Joo, siis tämähän on niin kuin meikäläisen bravuuri. Eli joku kutsui mua superorganisoijaksi, mutta ja itse asiassa tätä ihan samaa kysymystä kysyttiin muutama viikko takaperin ja mä kirjoitin silloin ihan paperille sen ja mulla oli siihen joku tosi hieno vastauskin, mutta ensimmäinen niin kuin tosi tärkeä pointti on se, että priorisoi elämässä ne asiat, mihin haluaa käyttää sen ajan. Ja esimerkiksi itsellä oma liikunta, palautuminen on tosi korkealla sijalla ja mä en niistä niin kuin nipistä. Mä nukun 9 tuntia joka yö esimerkiksi, mä en koskaan kuku, mä en edes viikonloppuisin valvo yli 9. Eli mä niin kuin todellakin huolehdin siitä unesta, että mä jaksan. Ja sitten niin kun mä mietin tosi paljon sitä ajan käyttöä, eli mä mietin, mitä mä teen minäkin päivänä, mutta mä en halua, että se on semmoista, että sä hampaat irvessä puristamista. Että mä en halua niin kun suorittaa tehokkaasti asioita, vaan silleen realistisesti. Ja jos mulla on mä liikun pääasiassa silleen jotenkin, jos nyt sanotaan, että menen treenaamaan, niin 2-3 kertaa viikossa, ja niille mä katson sen ajan sieltä mun kalenterista, niin sit voi olla, että on tiedät, pyykit pyykkinarulla ja tiskit tiskikoneessa ja näin, että mä en ole niinku se äiti, jonka lapsi menee päiväunille ja mä rupean siivoamaan, vaan mä teen jotain ihan muuta. Että semmoinen niinku priorisointi, että mä tiedän, mikä on mulle tärkeää, mihin mä haluan mun ajan käyttää. Ja sehän on myös valintoja tietyllä tavalla. Ja se on aika usein myös pois agilitista. Et joskus mä oon harrastanut esimerkiksi agilitia niin kuin tunteina tai määrällisesti viikossa paljon enemmän kuin nykypäivänä. Ja sitten toinen on hyvät tukiverkostot, että mullakin puoliso on hyvin aktiivinen tämmöinen niin kuin lähestulkoon kilpaurheilija, molemmat niin kuin annetaan toisillemme mahdollisuus toteuttaa itseään, että se on tosi tärkeää ja muutenkin semmoiset niin kuin tukiverkostot ympärillä, varsinkin kun on pieniä lapsia, että saa sitten lastenhoitoapua ja näin edespäin. Mutta ei se niin kuin itsestään tule, että kyllä silleen tosi paljon niin kuin näitä asioita pitää miettiä ja pohtia, mitä haluaa, mihin haluaa sen oman ajan käyttää ja sitten ihan konkreettisesti niin tehdä se kalenteriin ne merkinnät, että muutenhan se on vaan semmoista ihan hirveätä hullumyllyä ja elämä vaan luisuu sormien läpi ja treenit on tekemättä ja hirveä stressi päällä, että paljon käytän siihen paukkuja. Yes. No mistä sut löytää? Onko somekanavia? Joo, eli siis Instagramissa on tosi aktiivinen, eli sieltä löytyy Speed Up Agility, Sped Up Agility nimellä. Ja sitten, no joo, somekanavista se Insta on niin kuin semmoinen aktiivinen. Ja sitten, sitten fyysisestihan meikäläisen löytää täältä PK-seudulta Vantaalta ja Keravalta. Joo, ja sitten sulla oli kotisivut, jossa oli tietoa näistä valmennuksista. Joo, kyllä, eli www.speedupagility.com, niin siellä on sitten just tietoa näistä mun valmennuspalveluista ja tulevista erilaisista valmennuspäivistä ja kursseista, mitä täällä Vantaallakin esimerkiksi yhteistyössä tehdään kollegoiden kanssa, niin nytkin syksyllä muutama tuommoinen valmennus- ja kurssipäivä tulossa niin kuin agility-ohjaajille ja sitten koirille suunnattu semmoinen yhteinen päivä, niin tietoa löytyy nettisivuilta. Okei, kuulostaa hyvältä. Nyt vaan sitten kaikki Rosaa seuraamaan. Se on tosi paljon sisältöä ja videoita ja kaikkea kivaa, inspiroivaa. Jos se näkyy sun positiivinen asenne, niin ne on ihania. Niin sinne vaan. Mutta kiitos tuhannesti vierailusta. Kiitos. Ja oli kiitos tosi mukavaa, kun pyysit ja pääsin tänne juttelemaan tästä aiheesta, joka on itselle tosi tärkeä. Yes, ja kiitos kuuntelijoille. Ja menkää seuraamaan meitä ja nähdään sitten seuraavassa jaksossa. No niin, moikka!